No niin, me ollaan saavuttu tänne hotellihuoneeseen ja purettu vähän tavaroita. Ja Kaikki alkaa olla valmis. kaikki alkaa olla valmis. Sinne on kengät viety jo, juoksuvaatteet sinne. Ja Kaikki on näitä. seuraavaksi lähdetään hakemaan niitä numerolappuja. Ja sitten syömään. Syö. Kyllä. Joo, tervetuloa tänne Meitsin Mansioniin. Täällä ollaan nyt tultu länsisiipeen. Me voidaan ottaa 9-kerroksesta nyt kellarikerrokseen. Lifti. Miksei se ole täällä jo? Näinpä on. Lähdetään numeroa hakemaan. Nyt löydettiin jotain, mistä Timokin innostui. Joo, aina lasten asialla. Kiinnostaa nämä. Hei! Ja tuttu musiikki kiinnostaa kanssa. Lasta kohta kilpaili tuolla pallokentällä ja siellä nyt jo aika paljon erilaisissa aktiviteeteissa siellä on tehty rata ja Mistä vaan jonottaa kumman puolet vaan. Exit from there. Ma ei tea, kas ta on jah? Missä lyhin jono, niin sinne vaan. No näköjään näin. Ei tämä ihan 45 minuuttia. Siinä on. Mä tiedän, kaikki lakit on tämmöisiä yhtä vaikeita. Mä tiedän, siinä pää ei ole vaikea, vaan hatut on vaikeita nimenomaan. Kokeile laittaa korkea ponihäntä ja jos se menisi siihen. Nää on liian... Nää on 20 kiloa. Eikä sitä 20 kiloa. Mullahan siis on. Jos sä nyt saa jotakin. No niin, mikäs tunnelma? Nyt on numerolappu ja sä näytät sitä vähän sitä numerolappua. Haettu? Fiilis on se, että tässä tuossa lyötään panukasta käteen ja olutta tarjottiin sisällä. Joo, sitä mä en kuvannut sitä olutta, että Joo, pysyy vähän tunnelma, tai semmoinen illuusio, että tämä olisi urheilutapahtuu. onneksi se oli kuitenkin alkoholi, että ei se nyt ihan lyöty läskiksi, mutta tämä alkaa tämä panukas homma mennä ylitse. Ja Tosiaan valion tarjoama. joo, se on vähän niinku hassua, että tässä niinku yrittää mukaan jollakin tavalla latautua ja tsempata ja tehdä kaiken oikein ja miettiä ruokailua 3 päivää ennemmin, että vain hiilaria sitten, hyviä hiirtoja, ei rasvoja ja kaikkea, niin sitten tuut vuorokautta ennen lähtöä, niin tämmöstä. Se on kyllä sen verran pieni annos. No on se. Mutta en tiedä, tämä saattaa murtaa mielen. Ei sä tiedä mistä itsensä illalla löytää. Täällä on Helsingissä niin paljon houkutuksia. No niin, mitä ollaan menossa tekemään? Pitää käydä syömässä, tankkaamassa hiilaria. Meidän Vapianossa hakemassa 2 yhden hinnalla pastaa. Ja soittaa sosiaalisen median kaikille seuraajille ja follaajille kanssa. On todella. Aika paljon ihmisiä täällä Helsingissä. En tiedä, kun rupeaa tällä tavalla. Ei ole nyt enää. Nyt saa tehdä ihan mitä haluaa. Se sanoo kotonakin, että rento.
Niin, et ihan mitä tahansa haluaa. Silleen, että pysyy tai silleen niin paikan vielä kun. Vähän ehkä hermostuttaa. Vähän semmoinen fiilis, että saatais hermostuttaa. Ei mitään muuta pitää kokeilemaan. 10 illalla, nukkumaan meno aika. Mikä on mikä fiilis? Mulla on hyvä fiilis. Mulla on rennompi fiilis kuin pari tuntia sitten. Ja nyt pitää vielä katsoa päivän tärkeimmät asiat, eli viimeisimmät huhut Manchester Unitedin tulevan kesän siirtoikkunaan. Okay. Eli tärkeimmät mielessä. Joo. No, mutta aika jees. Aika jees. Pitää vastaanhan sinne menee huomenna juoksemaan. Ei tässä nyt, kun mitään ei voi oikein enää, kun vaan, ei voi parantaa ainakaan asioita. Voi vaan huonommaksi laittaa. Niin. Nämä kaikki suunniteltu. Meillä on aikataulu kohdillaan. Niin. Meillä on kaikki on huomasta varten valmiina. Niin. Ja Golden Hour. Ja Golden Hour. Se on hyvä päättää päivä tähän. On. Kyllä. Ja aamulla hirveällä puffalla. No niin. Nyt on herätty kello 9. Vähän ennen. Ollaan me jo hetki herätty. Ollaan me hetki tässä jo pötkötelty. Fiiliksiä. Ihan on hyvä. Ei mitään. Me nukkunut kellon mukaan 8,5 tuntia. Ja Niin, että nukuttu on. hyvin. On. Ja ihan hyvä. Ihan hyvä fiilis. Ihan hyvä olo. Ei oo mitenkään ylijännittynyt, ylivirittynyt tai mitään muuta. Ihan ok. Onneksi. Pitää vähän katsoa. Tai pitää tarkistaa nyt vielä. Tätä tulee tehtyä nyt 5 minuutin välein, mutta ulkona sataa. Ennusteen mukaan ei kyllä näyttänyt ihan siltä, mutta kello 14 alkaa sitten jo plus 14, 15 astetta ja siitä sitten iskee juoksuaikana sellainen 15-16 astetta. Niin sehän on ihan mukava. Aurinkoista puolipilvistä. Ei sadetta. Se on hyvä. Se on mukava juoksukeli. Noin. Lähdettiin pienelle korttelikävelylle. Ei koko aikaa vaan hotellihuoneessa. Niin mitkä nyt fiilikset? Ainoa on tuo jalka. Pahis. Ei siis ei. Se rakko harmittaa. Mutta kelihan on hyvä. Haet on ihan sopivan jännittynyt. Aavistuksen ylijännittynyt. Vain aavistuksen. Oikeanlainen fiilis ainakin tässä, että siitä se ei jää kiinni. Niin. Joo, Eli rakko oli jalassa, niin se vähän häirisi. Se vähän häirissee, mutta eiköhän se tuossa adrenaliini kun ryöpy alle jää. Sitten nekin tuntemukset toivon mukaan on 2 tuntia, mitä? 10 yli 11. Eikä 2 tuntia meidän pitäisi jättää aikaa ennen kuin me lähden sitten liikuskelemaan tai niin oikeesti lämmittää. Mutta ei nyt liiaksi. Niin joo, ja pitäähän tässä nyt valmistautuakin sitten. Kaikki voiteet jalkoihin ja kompit voiteet ja numerolaput kiinni ja fiilistelyt on kengännyörit oikealle kireydelle. Kaikkea sen sellaista. Mitä vain näin ei-ammattilainen, millä se vaan saa semmoisen ammattilaisfiiliksen. Mies, joka juoksustaan kohtelee omaa juoksuuraa kuin ammattilaisuraa. Täysi amatööri puolesta.
rafeihin menossa. No niin, pidetään vielä. Mulla on voltti lähtö. So please enter the starting area only through the Saucony gates when you are instructed to enter the Toivottavasti area. ei käy niinku Alisalle Pariisissa, että joutuu yksin juoksemaan. Starting group is already Luulis, että mulla on vauhdinpitäjä We kuitenkin. are taking the second group there to follow because we only have 8 minutes in between each group. Noniin, mennään matkalle jo maalissa sitten. Onnea. Kiitoksia. Oma juoma. Joo, se pitää olla hauskaa. Joo. Tää on juomapullo. Joo. Yes. Ensimmäinen ryhmä on Peuksimaan violettiryhmä. Joidenkin mielestä vähän sellainen tumma, farkun sininenkin, mutta violetti. Hienoa! Hyvä Timo! Hei! Oye, es un espacio mojado. Échale pa'lante, mira cómo baila. Timo! Woo! Näkyykö sitä vielä maailmalla? Periaatteessa se voi olla, mutta se voi olla, mutta ei välttämättä. Katsotaan, sininen paikka. Mutta kyllä sitä varmaan taas sitten, ei muuta kun käy taas lenkillä, niin Selvä. mene hotellille ja tuu vastaan. Joo. Kyllä. Joo. Paras asia oli. Siis
jos se virallinen aika on 1.37.04, Joo. niin se on niin maksimaalinen, kun en saa 1.36 alkuista ja en vain niin kuin olisi sitä No saa. mutta olihan tosiaan, mitä tunti 40 oli tavoite ja Niin, 1.37.04, niin sehän on siis ihan älyttömän hyvä suoritus. on se. Kyllä se tämän hetken kunto on niin hyvä kuin vain mies osaa tehdä. Kaikki on tehty kuitenkin niin kuin suhteellisen hyvin niillä resursseilla, mitä on, niin kuin mitä on. Eli hoidat lapsia kotona ja koitat siellä täällä saada sen ajan, että käyt lenkillä ja kuitenkin fiksusti käydä lenkillä, tehdä fiksuja juttuja. Viimeinen vuorokausi, 2 vuorokautta ennen kisaa, niin on yritetty syödä hyvin. Niin joo, oon tyytyväinen. Jännä olisi kyllä ajatella, kuinka paljon, olisiko se 1.40, jos olisi jossut tasan sen, niin miltähän se olisi tuntunut? Helpommalta. Siinä olisi varmaan tuntunut, että olisi ollut vielä, niin kuin jäi liikaa, Niin, että olisi saanut paremmin. niin. Nyt jäisi semmoinen fiilis, että ei, tuo Ei, oli kyllä. kaikki. Joo, tuossa oli, tuo oli hyvä järkevä. Joo. En tiedä, jos olisi ihmisellä kiinni joku, no joo, sanotaan kun stadionille tulee, niin ehkä sais puristettua sen jotakin sekuntia siitä, mutta enemmänkin halus vielä katsoa ja pitää fiilistä itsellä, mutta että jos olisi ollut ihan tiukasti jostakin kiinni, niin sittenhän olisi voinut yrittää vielä sekuntia nipistää, mutta en kyllä harmitteessa. Fiilistelin pikkusen yleisöä kuitenkin siinä lopussa, kattelin yleisöä ja nautiskelin. On hyvä olo siitä, että on saanut suoritettua tuon. Ja sopivasti nälkää. Ensi vuonna ehkä jopa 1.30 kimppuun tai 2 vuoden päästä, miten ikinä nyt onnistuukaan sitten jatkossa liikkuminen. Sopivasti nälkää, mutta nyt nauttia tästä. Joo, ei vielä miettiä liikaa siitä. Ei, vatsaa kramppaa ihan hirveästi nyt nälkä. Eli seuraavaksi. No sauna siellä olisi, mutta syömään nyt ainakin. Ja... Joo, kyllä tuo yksi hätäinen leipä tuossa auttoi sen verran, että voisi käydä. Joo, mutta illan jatkosuunnitelmat on, että syömään johonkin. Euroviisuja. Euroviisuja jostain, mistä nyt sitten... Jostain. Joo, ei halua aikatauluttaa enää. Katsotaan. Joo, Yes. nyt rentoutua. Ja meidät GPS petti meidät ja... Niin, no se nyt varmaan oli aina, mikä tässä. Niin ja sitten on oma laskutaito. Ei niinku osaa summata kelloa. Kellon aikaa. Ja muuten kyllä. No niin, ollaan lähdössä kilpailemaan. Kumpi on aikaisemmin kotoa? Niin, siihen kilpailuun. No, pieni etulyöntiasema, mulla on aikaisempi juna ja 400 kilometriä lyhyempi matka, niin onhan siinä. Joo, projekti päätökseen. Alkaa seurata. Minuuttia on sitä nyt aikaa. Mä yritin ottaa sun askel, että hyvin vielä jalka nousee. Nousee. Ei mitään hätää. Nousee. Nousee. Kerran. Nyt sitä vissiin pitää hankkia tuliaiset sitten.
Niin, käydäänkö vähän kahvia? Ärkioskilla. No niin, Riihimäelle kivaan porukkaa menee. kerropas niin sun fiilikset tästä tapahtumasta. Tyhjä olo. No, hirveän tyytyväinen. No niin, hirveän tyytyväinen. Musta sellainen, että mun pitäisi pullottaa tätä fiilistä, että mä tein niin maksimaalisen suorituksen, kun mä vaan pystyin, mä valmistauduin hyvin syömisten, kun tultiin niin syömisten kanssa, lepäämisen kanssa, kisavalmistelu ja kun tuli maaliin, niin olin kyllä niin tyytyväinen. Mä pystyin pitämään sitä vauhtia, mistä mä luulin tippuvani ja kiristämään. Mutta joo, no, ei jäänyt kyllä niinku hampaankoloon yhtään. Se oli semmonen täydellinen onnistuminen, niin hyvä kuin vaan voi olla. Se oli sellainen olo, kun ei ollut missään vaiheessa niinku mitään sitten niinku kilpailukopa, ei ole mitään kiirettä ollut tai hätäilyä. Ja on saanut rennosti mennä. Näköjään se vaatii se pari yötä hotellissa olemista, mutta niin. Se on se fiilis. Hyvä, että tultiin jo perjantaina. Tankkaukset onnistu. Niin. Lepo onnistu. Niin. Sää oli hyvä. Säähän oli erinomainen. Sää kyllä auttoi taas onnistumista. Joo. Ja löytyi hyvät jänikset siinä. Joo. Mulla oli aika pitävä koukku. Pitävä koukku siinä ihmisten selässä, niin roikkua sitten. Että eihän se puroilla joka ikinen metri itse pitää juosta. Joo. No. Kyllä. Ei muuta, sitten tulee mieleen se, että seuraavaksi en tiedä, haluanko enää pitää itteni noin nahtaalla ja noin epätietoisessa olotilassa matkan aikana, tai sellainen puolipelokas olo, että nytkö mä tipunko mä nyt vai milloin mä tipun, enkö mä tipukaan. En tiedä haluanko sellaisena, mutta en tiedä, se oli hyvä jänis. Siis mulla oli hyvä veturi. Ja nyt tosiaan ei jäänyt jossiteltavaa. Että... Ei vähääkään. Tää oli maksimaalinen suoritus näillä resursseilla, mitä mulla on ollut käytettävissä. Joo. Yes. Hyvä fiilis. Kiitos Timo reissusta. Kiitoksia huoltojoukoille. Eikä nyt vaan seuraavaksi kotiin. Kotiin vaan. Asemalla odotellaan. Kyllä, arkeen kiinni. Joo. Se jatkuu. Elikkä lenkille. Ja Lontoon maratonia odotellaan. Hei hei!